Tibare on pieni saaristohotelli täällä Inkoossa Uudellamaalla. Meillä on 12 huonetta tällä hetkellä ja 7 tulee vielä vuoden loppuun lisää. Tämä oikeastaan koko projekti on tehty hyvinkin luontoarvot edellä. Me ollaan valittu rakennustapa ensinnäkin koko rakentamiseen. Tämmöinen tilaelementti eli tehtaalla valmistettu kaikki nämä rakennukset, jotta tämä ympäristö pysyisi mahdollisimman luonnontilassa. Samoin meidän vesi- ja viemärijärjestelmä on hyvin ympäristöarvot mukaan lukien sekä toteutettu niin kuin rakentamisen puolesta. Eli me ei olla louhittu mitään, vaan oikeastaan kaikki rakennukset ja tekniikka on sijoitettu tämän maaston ehdoilla. Mutta myös sitten me tuotetaan oma vesi täällä kokonaan, me suodatetaan se, mutta ennen kaikkea sitten myös tämä jätepuoli. Eli me käsitellään se vesi täällä omalla tontilla, jotta täältä ei tarvii sitten kun kerran tai kaksi vuoteen, niin viedä loppusakka pois. Oikeastaan tämän vesi- ja viemärijärjestelmän toteuttaminen kohteessa, jossa rakennusmääräys tai myöskin ELY-keskuksen tarpeet on ollut kestävän kehityksen mukaiset, niin ei ollut ihan selvää, että minkä tyyppisellä toteutuksella me pystytään toteuttamaan järjestelmä niin, että se täyttää kaikki nämä tiukat vaatimukset. Me käytiin paljon, meillä on suomalainen suuri suunnittelutoimisto, joka avusti meitä, mutta sitten me löydettiin kumppani, jonka kanssa me pystyttiin ihan lopullisen tuotteen tasolle saakka viemään se suunnittelu. Ja se oli ehkä yksi suurin lisäarvo tässä projektissa, tietenkin laitteet toimituksen lisäksi, mutta Vesteli pystyi avustamaan meitä heti siitä suunnittelun alkuvaiheesta nyt toteutukseen ja itse asiassa ihan käyttöjaksolle saakka. Meillä on tällä hetkellä huoltosopimuksella oleva viemärijärjestelmä täällä käytössä.